Ja nyt niin kävelemme tästä noin 4,5 minuuttia tänne pääpaikalle, jossa sitten alkavat kohta seremoniat, mutta tietysti ensin otetaan vähän champagnea. Niin seuratkaa vaan meitä, lähdetään menemään sinne pitemmittä puheitta. So, Paul, we're gonna do about a 4.5 minute walk to the place where we can have some champagne. Elikkä mennään. Tyttäremme nimeksi tulee Coco Liisa Maria. Me tultiin tänne Kotkan klubin, onko tämä niinku satamakabinetti virallisimmin? Joo. Niin tänne jutustelemaan vähän tuosta meidän kesän aika isosta projektista, mikä tehtiin yhdessä. Ja meillä oli paljon muitakin siinä mukana. Niin käytiin kuvaamassa Renny ja Johanna Harlinin Kokon ristiäiset. Ja sä teit siihen sitten aika jäätävän duunin siellä niinku pohjalla ja siinä päivänä. Niin. Joo, siitä. Joo, tosiaan Johanna otti yhteyttä ja oli hieno juttu, että saatiin alkaa tekemään ja sitten ajattiin, että missä tämä on ja tietenkin sitten nämä meidän pääyhteistyökumppanit ja haluttiin tietenkin tehdä se niinku kotkalaisittain ja mahdollisimman paljon täältä alueelta sitten ja yrittäjiä ja siitähän se sitten lähti. Sitten lähdettiin pohtimaan, mitä tarjotaan ruuaksi ja sitten sisustus ja paikkahan oli aika sellainen niin kuin tyhjä niin sanotusti, että sinne piti tosiaan kaikki viedä. Et hyvin tämmöinen saaristohenkinen ihana paikka ja se oli aika helppoa ihan lähteä sisustelemaan. Ja se oli tosi kaunis. Siis siellähän oli, sä olit järjestänyt sinne niin kuin, kukkaset. Joo, Salla Samman sydän tekemään kukat ja oli sit otettiin sieltä vanhaista niin kuin hääjuhlista kuvia ja sitten otettiin sen mukaan. Ja Sallallahan hirveän hyvä staili tehdä asioita. Niin. Sitten Salla suunnitteli kukat ja missä ne oli sitten ne pöydät ja kaikki? Oliko nekin järjestetty sinne? Pöydät siellä oli, eli sehän on tavallaan semmoinen, mä en ymmärtänyt, että siellä on pidetty niinku seurakunnankin tilaisuuksia, niin nehän oli siellä. Sitten vaan liinat ja kaikki servetit, astiat, kutsukortit, kukat, kynttilät, kaikki sisustusesineet, että haluttiin tietenkin, että se on semmoinen kutsuva ja hieno ja heidän tyylinen. Se oli tosi kaunis. Ihan jo silleen, että siinähän oli se haaste, että sinnehän ei tullut juoksevaa vettä, eikä sähköäkään. Ei. Joo. Eli ei sähköä, ei juoksevaa vettä, ei mitään. Sitten meillä oli aurinkokenno, valaisimi oli sitten, että saadaan vähän semmoista tunnelmaa ja sitten kynttilät. Ja kynttilöiden kanssa tietenkin erityisvarovaisuutta, koska eihän siellä sitten tämän paloturvallisuuden vuoksi täytyy olla tosi tarkka niiden kanssa. Sitten nekin valittiin silleen, että ne on suojassa ja turvallisia ja näin. Just näin. Ja tosiaan niin itse toimin siellä tilaisuudessa kuvaajana, niin tietenkin tämmöinen visuaalisuushan on niin kuin se pistein päälle. Eli jos se miljö ei ole itsessään niin kuin kaunis, niin et sä oikein kuvaamallakaan niitä taikoja kauhean paljon tee. Ja se oli niin kuin heti kun meni siihen tilaan, niin sellainen vau, että vitsi tää on niin kuin kaunis. Ja mä huomasin, että Rennykin liikuttu siinä silloin kerran. Joo, olihan se aika semmoinen karu ensin kun mentiin sinne, mutta sitten LSO oli tosiaan Lovisasta. LSO-koti, niin sieltä sitten lähdettiin ihan astioista myötä, että kaikki oli räätälöity, astiat, haarukat, veitset, kaikki oli niinku sitä samaa settiä, eli se jatkui niinku sisääntulosta sinne ruoka-astioon, eli kaikki otettiin sieltä ja se oli sitten ihana, kun heillä on niin iso valikoima, niin sitten valittiin sieltä sitten pääjutut ja sitten he tuli myös laittelemaan sinne. Edellisenä päivänä me laitettiin sen ja sitten tunnin verran sinne ajaa veneellä. Tietenkin aika varovasti joutui ajamaan, kun kaikki linnulla sitten muuttui mukana. Kyllä, ja mehän mentiin samalla yhteysaluksella sinne, niin, niin meillähän oli koko vene oli niin kuin täynnä sitä tavaraa. Ja mä en muista, kuinka monta mönkkärikuormaa niin kuin sieltä vietiin ja ihmiset kantoi sitä kamaa. Että niin se varmaan kertoo aika hyvin, että 1,5 pakettiautollista tavaraa lattiasta kattoa, plus kukat teidän veneellä ja sitten meidän taksivene vielä tuli sitten perässä. Kyllähän sitä on sitä tavaraa ja sittenhän myöskin se veneen valinta, että meidän taksivene ei esimerkiksi olisi siihen kyennyt, koska se on avovene, jos vettä tulee tai muuta. Teillä oli onneksi sitten niin merikelpoinen tarkka, että sillä oli helppo mennä. Ja sitten eikö siinä ollut siinä yhteysaluksessakin siinä, oliko se Vikla? Joo, siellä oli siellä kakut ja Hykkehän tosiaan, paikallinen konditori teki kakut, niin ne vietiin sitten turvallisuussyistä sinne, jotta ne sitten vielä pysyy tasaisemmin. Kyllä. Ja teiltä oli oma henkilökunta siellä tekee ruuat, se on tosi hyvät keitot. Ja joo, meidän keittiömestari Ari Lampihalli haluttiin tehdä se ruoka niin, että se on semmoinen hyvin saaristolaisenkinen. Ja se oli alkusalaatit ja sitten
paloja muitakin. Ja sitten lohisoppa, joka kuuluu kotkalaisuuteen. Ja tietenkin sitten allergiat ja kaikki erikoisruokavaliot täytyy ottaa huomioon ennen sitä, koska siellähän ei sitten enää mistään saa mitään. Niin ne kaikki asiat sitten huomioidaan täällä päässä. Ja mitähän ei saa unohtaa, eli jos sokerin unohdat, niin sitä et sit sieltä saa. Mutta hauskaa oli. Niinpä. Ja sitten oli vielä se yksi, mikä mun pisti silmään, niin se, ne seppeleet, nehän tuli kanssa sallalta, ei ollutkin. Ja niihin liittyy joku tämmönen, että kuivatitte jossakin. Joo. Sitten ne lähetettiin tuonne Kultaiseen ruusuun, eli nähtiin sen kuivatukseen, ja se kuivatus ottaa sen 9 viikkoa, 6-9 viikkoa. Tietenkin osa kukista joudutaan niinku vaihtamaan identtisiin, jotta, koska ne, se kuljetus ja kaikki. Ne lähetettiin sinne, ja sitten niistä tehdään semmoinen ihana taulu, joka me sitten lähetetään sit Johannalle ja Renille. Ja ihaninta oli se, että Kasten maljankin sai sitten käydä ostamassa paikallisesta kultaliikkeestä täältä. Että se saatiin sitten muistoksi sitten tuota kokoolle. Ja seuraava vauvaa varten on sitten perheellä sitten se Kasten malja. Ja kaikki oli kyllä ihan mahtavaa. Ja Sampani on yhteistyökumppani. Olvi oli meidän yhteistyökumppani. Arctic Blue Beverage. Eli Pierre Minon, Finnavecki. Oli vaaleanpunaiset upeat pullot. Ja tota, sekin oli semmoinen niin kuin pisteen päälle, että sä tavallaan saat ne pinkit, koska on lapsi, tyttölapsia. Näin se oli mahtavaa. Tämä meidän työ on aika tavallaan näkymätöntä työtä. Että me tehtiin paljon valmisteluita. Sä varsinkin oot tehnyt siellä pohjalla ihan valtavan työmäärän. Ja sitten myöskin sen jälkeen. Eli silloin kun juhlavieraat tulee, he näkee vaan H-hetken. Kaikki on kaunista, kaikki on tuotu sinne ja homma toimii. Ja tiski sen jälkeen. Se tiskin määrä ja sen, koska sä et pysty pesemään siellä mitään, koska juoksevaa vettä. Mm. Kaikki lika viedään pois asiakkaiden silmistä. Ja sitten mun mielestä, mikä oli kaikkein ihaninta, oli se, että meidät otettiin niin hyvin. Ihan kun me oltaisiin tunnettu johon ääreen, niin aina. Kyllä. Että oli niin, kuin niin lämmin se. Ja meidät otettiin niin kuin vastaan niin kuin, ihan kuin perheenjäsenin. Kyllä. Ja se oli kyllä tosi kiva. Se oli. Niin, eli kaikki on näköjään mahdollista. On mahdollista tehdä sähköttömässä saaressa ilman juoksevaa vettä ihan mielettömän hienot juhlat. Että kyllä niin kuin ammattitaitoa löytyy tältä saralta niin ihan valtavasti. Niin, ja pakko sanoa se, että Kotkassahan on äärettömän paljon. Ja mun mielestä se on niin tärkeintä se vaan, että se paketoidaan sille asiakkaalle valmiiksi. Että hyvin usein harhaluulla siitä, että sä lähdet itse etsimään niitä tekijöitä sinne, niin sähän et voi olla varma siitä laadusta. Mm. Mutta me tiedetään se laatu, mitä se on, kuka tekee laadukkaasti, niin se on äärimmäisen helppo lähteä tekemään juhlia minne tahansa, että teollisuushalliin tyhjään ollaan tehty, missä on punaiset matot ja kaikki. Ja Suomessa on tosi paljon firmoja, jotka tekee niinku ihan todella upeita duunia. Ja etenkin Kotkan alueella nyt on tosi hieno huomata, että täällä on paljon osaamista. Kyllä. Ja tuotantoja muutenkin, niin niitä on ihana tehdä, koska se on semmoista tietynlaista hektisyyttä ja jokainen yksityiskohta täytyy olla niin kuin viimeisen päälle mietitty. Niin, kyllä. Ja aikataulu, koska sä et saa myöhästyä mistään, että sun täällä on tunti koko ajan tavallaan ennen asiakkaita, että kaikki on valmiita. Yllättävän paljon menee aikaa siihen, että paljon niin kuin siihen järjestelyyn ja siihen, että sä varmistat sen toiminnallisuuden, etenkin semmoisessa ympäristössä, missä ei ole sähköä, ei vettä, ei mitään, niin se on aika monen jumppa, että saa sen homman onnistumaan. Kyllä. Ja mikä sen helpompi? Pirauttaa vaikka sulle tai näin. Joo. Ja sä pystyt kokonaisen paketin joo tehdä asiakkaalle. Niin ja totta kai aina haluaa käyttää niitä samoja ihmisiä. Eli nythän just mainoshuikea teki meidän kortit. Sä kuvasit Salla, Hykke, Finnavec. Niin, kuin niin paljon osaamista siinä. Mm. Sitten LSO:ilta saatiin kaikki astiat ja sisustukset ja niiden niin kuin kaikkien se yhteistyö, niin sitten tulee noin hieno. Ja sitten oli tosi mielenkiintoista myös niin kuin mun vinkkelistä niin nähdä myös tätä heidän tuotantoa. Elikkä sekin oli mun mielestä hyvin, niin kuin, että mä en ole nähnyt tämmöistä, missä tehdään tämmöistä niin kuin reality-sarjaa livenä. Niin se oli kiva nyt nähdä niin kuin se heidän jakso, kun oikeasti siellä ei näkynyt ketään kuvaajia. Itse vilahdin jossain kohtaa siinä jaksossa, mutta niin kuin tosi hyvin ne oli leikannut, vaikka siellä oli monta tekijää. Niin se oli tosi mielenkiintoista minun mielestä niin kuin nähdä myös se, että he aina nappasivat niitä haastateltavia sinne sivulla. Niin siitä tuotannosta, niin se oli tosi kiva nähdä myös se, niin kuin puoli siitä. Ja nyt nähdä, että miten he oli sen leikannut ja koostanut, kun itsekin tässä tekee tätä.
Niin kuin... Ja kuinka paljon siellä menee aikaa? Kyllä. Herran Jumala. Eihän ihmiset niin kuin ymmärrä sitä paljon. Kuvaajan aika on paljon niin kuin se kokonais. Monta ihmistä siihen tarvitaan. Kaikki akut sinnekin mukaan, koska niistä kameroista tähän loppuu ne. Mm. Että ainahan niin kuin just se, että kun annetaan jotain hintoja, niin sekin, että kun ei nähdä sinne työn taakse. Just. Niin kuin se on se ongelma. Mäkin annan hinnan, niin ei nähdä sitä paljon, niin kuin duuni on sen takana. Kyllä. Tai sä oot siinä pisteessä. Ja nyt toki tuollahan ei ollut sitä energiakriisiä, kun ei ollut se hintekijä. Mutta nythän kaikki hinnat taas nousee. Että kaikki kyllä. On. Vuoden vaihteessa on ikävä kyllä korotuspaineet varmaan joka alalla, koska se on ihan järkyttävä se energian hinnan nousut ja kaikki ruoan aineiden niin kuin hinnat nousee. Niin, mutta tosiaan niin, se just se työn taakse näkeminen, niin monetkin näkee nyt sen pienen pätkän siitä sarjasta. Mm. Olikohan heidän jakson mitta 30 minuuttia? 23. Joo. Ja kuitenkin se koko päivä kuvattiin, eli siellä on ollut koko ajan tämä tuotantotiimi. Me ollaan oltu, sä oot ollut jo 2 päivää siellä. Mä olin sen niin kuin kokonaisen vuorokauden siellä. Tai aamusta yömyöhään kuvaamassa ja siihen päälle vielä kaikki editoinnit, eli se on niin kuin 2 päivän duunit. Kyllä. Niin se just, että monetkin kun te kilpailutatte hintoja, niin ottakaa huomioon se, että se ei ole vaan se hetki, mikä me ollaan siellä näkyvillä siellä teidän juhlassa. Vaan ja siihen se ei se... voi ottaa mitään muita. Just. Eli se on ongelma, että sähän et pysty, niin kuin tavallaan se ei ole niin kuin joku tämmöinen tunnin aika, vaan sehän on siirtymät, kaikki nämä asiat. Kyllä. Eli se, niin kuin, että mitä se on, niin se olisi niin kuin hyvä oppia näkemään. Kyllä. Ja siihenkin me voidaan kyllä ihan niin kuin laittaa teille ne koko tuntimäärät esille, jos se auttaa siihen hahmottamiseen, että paljon siellä jengiä on. Ja, niin. Kyllä. Mutta ottakaa ihmeessä hei meihin yhteyttä, jos te tällaisia kokonaispaketteja haluatte ja haluatte helpot juhlat järjestää, niin Niinan kautta. Kyllä. Sit saa kaiken. Kyllä. Tai sun kautta. Niin. Mm. Kyllä. Molempien. Että täällä yhdessä toimitaan. Ja tosiaan niin osoitteet laitetaan tuohon alle esille, mihin voitte ottaa yhteyttä. Ja tuleeko sulle vielä mieleen, mitä haluaisit avata tästä meidän ryhmästä? No ei oikeastaan. Tyhjentävää. Kyllä. Mutta mä lähden tätä kohti Helsinkiä. No niin. Ja sä lähdet editoimaan. Mä lähden editoimaan. Kiitos. Moikka. Vielä. Nähdään. Moi. Kyllä me Kotkas osataan. Kyllä. Ja kiitos kaikille, ketkä sinä mukana. Ja mä sanoisin tähän vaan niin, että go Kotka or go home. Just näin.